Kirä. Kuinka purjelentokone sitten pysyy ilmassa ilman moottoria? Purjelento perustuu nousevien ilmavirtausten etsimiseen ja niissä lentämiseen korkeuden kasvattamiseksi. Auringosta tuleva lämpö säteilee maahan ja lämmittää sitä. Lämmin maaperä luovuttaa lämpöä ilmaan, joka ympäristöään lämpimämpänä alkaa nousta ylöspäin. Tämä on purjelennon ydin. Lentäjän täytyy osata tulkita sääolosuhteita ja maaston muotoja seuraavan noston paikallistamiseksi mahdollisimman tarkasti. Noston merkkejä voivat olla esimerkiksi asuinalueet, kalliot ja cumuluspilvet. Katsotaanpa muutamia faktoja. Purjekoneen liitoluvut ovat tavallisesti välillä 30–50. Tämä tarkoittaa, että kone liitää kilometristä jopa 50 kilometrin päähän. Suurin purjekoneella saavutettu korkeus on lähes 15 kilometriä, mikä tarkoittaa suurempaa korkeutta kuin missä liikennesuihkukoneet tavallisesti lentävät. Jatkuva lentäminen yli 3 kilometrin korkeudessa vaatii lisähapen käyttöä. Pisimmät lennetyt matkat ovat jopa yli 1500 kilometriä. Purjelennon peruskurssi kestää noin 3 viikkoa. Purjelentolupakirjaan tarvitaan lääkärin tarkastus, mutta vaatimukset eivät ole tiukat. Karkeana nyrkkisääntönä voidaan pitää, että jos voit ajaa autoa, voit myös lentää purjekonetta. Kirja. Me ollaan Kaitsukat pilves. Tää ei ois lääketieteellistä pilveä, tää on ihan oikeeta pilveä, vai mitä Kaitsu? Jep. Me kuvaan sun takaraivoa. No niin, hyvä. Ootko te kuvannut ennen pilvikuntaa? Emme oo tällä, että voisiko niinku kunnolla kuvata. Kuvassa niinku ihan siistiä kaikkea. Saa vähän niinku fiilistä, että minkälaista täällä on.
Nyt ei tällä hetkellä tiedä, ollaanko Niin, tällään vai tos nyt jossain varmaan näkyy. Tuolla suunnassa, voi olla tuolla suunnassa, voi olla tuolla suunnassa. Niin. Ei niinku mitään hajoa. Aika siistiä. Et siipi nyt niinku tolleen feidautuu siististi tonne pilveen. Joo. Silleen. Niin sanottu mittarilento. Joo. Niin sanottu. Joo. Katsotaan, että vähän huomu meinaa huurtu. Tapahtuu joo. Nyt on vitonen pois. Se oli tuolla tiukkaa leikkaa. Joo. Kuinka voitais oikeastaan vielä niinku silleen tiikki? Me tiedän, varmaan hyvä 10. On ihan vitonen pohja. Niin mullakin 7 metriä näyttää toi iso. Joo. Nopeusmittaria täytyy seuraa, ettei se pääs jäätyä. Joo. Me kuuntelen koko ajan kuitenkin. Tää on varmaan keskinosto tällä hetkellä tää 7. Joo. Ei nyt kiipeä aika iloisesti. Niin. Katos korkeusmittari. Niin. Se kiipeä tällä hetkellä aika iloisesti. Oho. Ja siinä oli kova tintti, sen takia se heitti Joo. kautta ylös. Jumalauta! Tuli niinku 50 metriä tolleen yhden hyppäsyllä. Joo. €2,700. Joo. Oho. Aletaan ilmeisesti lähestyy toppiin. No aika vähän puustas tulee. Super jääs. Mitä? Super jääs. Hyvä. On ihan jääs. On muuten aika paljon tot jäätä tossa etureunassa. Minä zoomailen tästä siipeeni. Mitä on niin kutsutusti hieman. Tää ei riitä kun saatan 1/5. Siitä luokkaa. Lähdetään kurkkiin ulos. Se 2900, nyt lähdetään ulos. Nyt näkyy jo. Tuossa alhaalla näkyy reikä. Joo. Okei, ajetaan ulos. Okei. Ajetaan. Nosta! Loppipuuski ihan normaali. Joo. Ihan. Tullaan sinne lounaaseen suuntaan. Tullaan ulos. Aika siistiä muuten. Katsotaan etureunaa kuinka siipee. Tulee tää filmille vielä. Joo. Tulta niin Ei, tuossa on lukuna 2900. Et ilmoitin mitään. Niin just. Joo. Mitä aiheuttaa on ihan mukavaa tää ilmapurjehdusten kierteiden harjoittaminen. Niin on. Nyt tää muuten se ei niin edes yhtään mitään tärkeää. Tää on jo 3, tää on jo 3 Niin. puolta. Onpa se elämää. Oho, muuten mennään laskuun sen jälkeen. Tää ainakin käy sulattamassa nää jäät. Joo. No niin, eihän meidän ilmoitin. Joo, siitä ei tule oikein selvää siitä lähetyksestä, että on semmoista puudut. Sanottiin sunkin. Se on vähän puuruussa sunkin lähetystä lähtee. On varmaan tää mun näyttää. Ei, kaikki on oppinut armeijassa puhuu taaks tuuvoista. Niin ei välttämättä näytä. Tuossa on kaunis saari, näkyy nyt pilvillään jossain tuolla pilvien lomassa häävättää Viron rannikko. Joo. Kaitsukas suunniteltiin hetken aikaa ilmapurjehdusta Tallinnassa. Joo. Sitten hylättiin ajatus jäätelöön etureunan välillä. Joo.
Kerran on arvioitu tommonen sentti. Ei vuotta. Joo. Tästä on tosi hyvä. Meidän kuvan on vähän. Oi, tosta lähestytään seinämä. Eikö tonne aika hyvä nyt jonkalo? Joo. Kai minne me ollaan menossa? Artjärvelle, kuuluisa Artjärvi. Sinne on laskettu jo toistamiseen tähän venturan aikana. Että Ai sä oot nyt laske sinne vai? minä ja Monni jatkaa perinteitä. Oikein. Joo. Mä luulen, että se on tullut tuolta. Kato tuulta vasten. Me joo. Tuolla se konna on koneinen! Navettojen yli se on tullut varmaan. Voisitteko kertoa tunnelmianne? Voisin. Kerrotkaa. Voisitteko kertoa? Tästä tullut laskuun vai? Tästäks on tullut laskuun? Tuolta kato ton möhkelän takaa, siellä oli komea mennä tuon matalla. Tulin tuolta tonne mataliin ja voin sisältä. Niin, mutta tälle matkalle se pysähtyy. Ei kun vielä pääsin vähän taakse läpi. Onni, miten menee? Ihan hienosti. Nyt ois. Ilmapurjehtaja Pertti Ripatti. Se voisi nyt heittää tähän. Vanhempi purilentotieteiden harjoittaja. Nyt silleen lukittu kun nää pitää. Onko näin? Purilennossa on tärkeintä se, että lentelee sellaisissa paikoissa, missä ilma nousee ylös. Joo. Tai en mä tiedä, kyllä nää vissiin nyt on. Voi niitä kuvaa. Anna mennä! Käy päälle Topi! Anna mennä Topi, hyvä! Just yes! Hyvä Topi. Terve koira. Lääkäri sanoi, että sillä on sydänvika. Näyttää olevan mitään. Hyvin pelaa. Oliks tää nyt oikein? Sitten on se, että silloin kun täällä on kaksi pieni vähän. Kiinni ja lukossa. Kiinni ja lukossa. Sieltä niinku sinne. Näin. Ilmeisesti siellä on alhaalla joku hahlo kanssa. Pitäis. Ja tää menee tonne väliin. Vähän me tarvitaan kuin naula. Vasemmalle taakse, niin saa molemmat koneet kuva. Jeppe! Ja korjaan oikealle taakse. Okei.
Nyt voit huutaa, että tästä tulee vuoden ilmailuotos. 7 pikkusen arvoa. Huuda, että tästä tulee spektaakkeli. Hyvää pätkää tulee. Pääsit Jyrkisen rinnalle. En pääse. Karttainen ulkokehällä. En vähän jarruttaa. Otan teikari pikkusen jarrua vielä. Teikerille ei ole paljon hajua kyllä, mitä se pitäisi tehdä. Ota pikkusen jarrua ja sitten oikaiset suoraan tonne eteläpäin ja jätetään vähän matkaa suoraan, niin saa sinut kiinni. Oho, nyt alettiin kaahaamaan. Missä jarrutkin? Ja näin. Hyvin menee. Vähän viitti. Marko luovasta oikealle, niin saa kuva. Pitää muuten liitää paremmin kuin noin. Täällä oikealle loivat. Sellainen. Oli sisäkohtaisesti. Täällä on 2 metriä nurkkaa. Täällä on 2 metriä. Arvaan vielä oikein saa kuva. Just semmoisen kallistuksen. Niitä epätasaisesti. Aha. Se Jyrkinen tää lähellä. Tässä olla ylemmäs vielä. Tästä tuli joku 100 pientä. Tammijärven päätöiden pilven läpi. Fox. Mikäs tän on rankkuroitunut päässä? Huudas Jyrkille, että nyt tekee hävittäjä lähdön tosta lähtee vasemmalle. Varppas Jyrki siitä jyrkkää vasempaa karttonin saata. Tää 4 lähtee tuolta oikeen kautta kanssa. Tämmönen 9 tuli kyllä yksi pikku.